Kello on 18. Avaan Keski-Uudenmaan hyvinvointialueen aluevaltuuston kokouksen kello 18.00. Arvoisat valtuutetut, virkamiehet, muut läsnäolijat ja tätä kokousta seuraavat verkon kautta, tervetuloa tähän valtuuston kokoukseen. Ja käsittelemme ensin pykälän 52, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ja aloitamme nimen huudolla. Ja hallintojohtaja suorittaa meille nimen huudon. Ole hyvä, Petja Harakka. Kiitos. Eli suoritetaan nimen huuto. Ja Johanna Jokinen. Mimmi Launiala. Johanna Linna. Olli Savela, Ulla-Mari Karhu, onko Karhu paikalla, eli on vielä poissa, ja ennakkotiedon mukaan Aila Koivunen on poissa, onko Arto Lindberg, Pirjo Komulainen, Tuula Latosuo, Harri Lepolahti, Tuija Linna-Pirinen ja Lassi Markkanen on poissa. Onko Maria Luoma, Annina Nuutinen poissa, Irma Paalman, Eemeli Peltonen, Pinja Perholehto, Heta Ravolainen Rinne ja Antti Rinne myös myöhässä, Sirkka Rousu, Tarja Vierikko, Pirja Vitikka Koponen ja Annika Lappalainen, Tiia Lintula, Leni Niinimäki, Sara Peltola ja Tarja Edry on poissa. Onko Tea Nieminen, Jaakko Haapamäki, Tapio Havula, Taneli Kalliokoski ja Matti Korkiakoski on poissa. Onko Jukka Anttila ja Marja-Leena Laine, Anna-Liisa Lyytinen, Reijo Tilvis, Johanna Tukiainen ja Matti Vanhanen, Mila Lehtonen, Reija Taupila, Kimmo Beem, Andelina Cislak, Arto Heg, Kalle Ikkelä poissa, onko Lauri Untamo, Sanna Kervinen, Pihla Ketohuovinen, näyttää olevan poissa, Annika Kokko on poissa, onko Heli Ronkanen, Riina Mattila, Helina Perttu, Pentti Puhakka, Jaakko Rainio, Mia Rundgren, Virpi Räty, Sari Silventoinen, Mari Simelius-Hulmi, Inka Utriainen, Pirjo Vainio, Willem van Sevikhoven, ja Tuija Reinikainen, Jussi Salonen, Margitta Winkvist ja Kenneth Morelius, Tom Buuman, Arto Järvinen, Ari Koponen, Satu Lampi,
Arto Luukkonen on poissa. Onko Matti Putkonen? Jorma Piisinen poissa. Onko Nea Pajala? Ja Henri Perälahti. Ja Onni Rostila on poissa. Onko Mika Timonen? Samoin Maiju Tapiolinna on poissa. Ennakkotiedon mukaan onko Tiina Karhunen? Ja Mari Valve. Ja Seppo Hakulinen. Sitten nuorisovaltuuston puheenjohtaja Niko Kotilainen. Ja vammaisneuvoston puheenjohtaja Esa Lahtela. Ja vanhusneuvoston puheenjohtaja Lilian Kukkarunolinna. Ja sitten viranhaltijat Mikko Komulainen, Päivi Tarsia, Mari Patronen, Sirkku Pekkarinen-Keto, Susanna Pitkänen, Kristiina Kariniemi-Örmälä, Kristiina siellä paikalla, ja sitten Monika Hostio, Antti Ylä-Jarkko, ja sitten meillä on teknisinä sihteereinä Marjo Lehtimäki, Outi Narinen ja Satu Hahtonen. Ja tässä oli nimenhuuto ja totean vielä tämmöisen teknisen asian, että mikäli kokouksen aikana sitten käy niin, että varsinainen jäsen saapuukin paikalle, niin siihen saakka häntä on edustanut sitten varajäsen, niin silloin toimitaan niin, että käänteisessä sijaantulojärjestyksessä, eli viimeisenä paikalle tullut varajäsen, niin sitten joutuu siinä vaiheessa poistumaan kokouksesta. Okei, eli oliko Tarja Kuikka? Joo, kiitos. Näin, nimenhuuto suoritettu. Oliko nyt joku, jonka nimi ei tullut mainituksi? Joo, kiitos. Kiitos. Joo. Pihlaketo Huovinen saapui paikalle ja samoin Ulla-Mari Karhu. Kiitos. Nyt nimenhuuto on toimitettu ja vielä juuri paikalle tulleetkin merkitty läsnä olevaksi. Kiitoksia. Kutsu tähän valtuuston kokoukseen on valtuutetuille toimitettu 3.11. ja esityslista samana päivänä julkaistu Keski-Uudenmaan hyvinvointialueen verkkosivulla. Ja kokouskutsu ylipäätään on toimitettu hallintosäännön 104 pykälän mukaan. Eli olemme laillisesti koolle kutsuttuja. Ja juuri totesimme, että vähintään 2/3 valtuutetuista on läsnä, joten olemme myös päätösvaltaisia. Eli aluevaltuusto päättää todeta kokouksen laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Pykälä 52 on käsitelty. Ja sitten siirrymme pykälään 53, pöytäkirjan tarkastaminen. Ja avaan pykälän ja meille esitetään täällä, että valtuusto valitsisi Willem van Schewijkhovenin ja Sara Peltolan pöytäkirjan tarkastajaksi sekä sitten varalle Tapio Havulan ja Heta Ravolainen Rinteen. Ravolainen Rinne ei ole paikalla, joten sitten sopiiko Mia Rundgren toimia toisena varana? Kiitoksia. Kiitos. Näin ollen teidät on valittu.
Ja päätämme, että pöytäkirja tarkastetaan 15.11.2023 mennessä ja että pöytäkirja on julkisesti nähtävillä tarkastusta seuraavana arkipäivänä yleisessä tietoverkossa. Näin päätämme. Ja ennen kuin sitten jatkamme pykälien käsittelyä, niin pyydän palvelujohtaja Susanna Pitkäsen kertomaan meille tämän hetken tartuntatautitilanteesta. Ole hyvä. Joo, kiitoksia ja oikein hyvää iltaa valtuutetut, puheenjohtaja ja verkon takana olevat. Tosiaankin tässä on mediassa käyty paljon keskustelua, miten tällä hetkellä epidemiatilanne on edennyt, ja on hyvä tuoda myöskin katsaus, että miltä se näyttää tällä Keski-Uudenmaan näkökulmasta. Ja on selkeää, että tämä meidän vanha tuttu koronavirusepidemia on aktivoitunut nyt lokakuun aikana. Toki virusta on esiintynyt koko vuoden ja tulee jatkossakin esiintymään, mutta nyt viimeisten viikkojen aikana sen esiintyvyys on selkeästi kasvanut rauhallisemman vaiheen jälkeen. Ihan lyhyesti koronavirustauti COVID-19, niin se ei ole enää yleisvaarallinen tartuntatauti, vaan se on valvottava tartuntatauti. Ja on hyvä muistaa, että me joudutaan elämään sen kanssa ja suhtautumaan siihen niin kuin muihinkin virustauteihin. Myöskään tämmöistä laajaa väestön laboratoriotestejä ei ole, mutta on syytä, varsinkin ne, jotka kuuluvat riskiryhmään, niin edelleenkin tarkastella omia oireitaan ja käyttää sitten kotidiagnoosivälineistöä. Paras ehkäisy koronavirustaudissa on rokottautuminen edelleenkin ja muut ennaltaehkäisevät toimenpiteet, käsihygienia muun muassa. Ja on syytä muistaa, että rokotukset eivät estä tartuntaan saamiseen tai sairastumiseen, mutta selkeästi rokotuksilla on vaikutusta tartunnan tai taudin kuvaan, ja se on aikaisempaa lievempi. Ja siinä mielessä niin ei ole perusteita puhua enää erittäin vakavasta taudista, vaikkakin ne, jotka kuuluvat riskiryhmiin, on hyvä tiedostaa, että he tarvitsevat niin kuin herkkyyttä välttää turhia kontakteja sairastuneisiin ja suojata itseänsä. Jätevesistä seurataan koronavirustilannetta ja tällä hetkellä se on selkeästi siellä aktivoitunut. No, miten se näkyy tällä hetkellä meidän väestössä? Yhteydenottoja on aikaisempaa runsaammin, mutta selkeästi niin kuin akuutti sairaalan tulijoita on enemmän. Meillä on myös tämmöisiä laitosepidemioita sekä HUSin sairaalaosastoissa, mutta myöskin Keusoten omilla osastoilla. Ja tässä diagrammissa näkyy kuvaus täällä akuuttiosastoilla olevien koronapotilaiden määrässä. Ja tällä hetkellä piikki on korkein kuin koskaan edes pandemian aikanakaan. Tänäänkin käyty keskustelu muun muassa siirtoviivepäivien osalta niin on yksi selittävä tekijä, eli aikaisempaa enemmän on koronataudissa hoitoa saavassa, mutta kuitenkaan mitään tehohoidon lisääntymisen tarvetta ei ole ollut. Samanaikaisesti kun korona on jo niin kuin epidemiana näkyvillä, odotetaan influenssa-aallon tulemista ja yksittäisiä tartuntoja toki ollaan jo havaittu, mutta varsinaista epidemiaa täällä meidän alueella ei ole. Nyt on oikea hetki hakeutua rokotuksiin. Ja varmaan jokainen on lukenut niitä kuvauksia, miten rokotuspisteillä on ollut liikehdintää, joskus vähän negatiivisessakin merkityksessä. Keusote on ollut tässä jo varsin varhaisessa vaiheessa liikkeellä. Eli meillä on ajanvarauksellinen rokotustoiminta. Siinä saadaan sekä koronarokotus, influenssarokotukset samanaikaisesti tai erillään, niin kuin tarve on.
Ja tällä hetkellä jo kolmisen viikkoa ollaan aivan faktisesti rokotettu. Riskiryhmään kuuluvista noin 1/3 on jo saanut influenssarokotuksen ja toki se koronatehosteen tarvittaessaan. Tällä hetkellä meillä on uusi sähköinen ajanvarausjärjestelmä. Se järjestelmä on pystynyt kantamaan ja ottamaan vastaan varsin isoja määriä yhteydenottoja. Tällä hetkellä on 27 000 kappaletta jo toteutuneita ajanvarauksia. Ja sen lisäksi rokotteita annetaan asioinnin yhteydessä riskiryhmään kuuluville. Niitä on jo noin 7 000 kappaletta saanut. Siellä on tiettyjä erityisryhmiä, muun muassa omaishoitajat, omaishoidettavat, jotka saavat rokotuksen kotiin. Valitettavasti kaikki eivät ole ehkä onnistuneet siinä ajanvarausjärjestelmän käytössä, ja se on tässä viimeisten päivien, ehkä viimeisen viikon aikana aiheuttanut myöskin ruuhkia puhelinajanvaraukseen. Ruuhkia puretaan yli tai lisätunneilla, ja siinä mielessä kenenkään ei tarvitse odottaa isoja tai sanotaan, että merkittäviä määriä sen ajan saamiseksi. Järjestelmässä on tunnistettuja puutteita, varmaan teistäkin on jokunen niihin törmännyt. Valitettavasti ihan kaikkia korjauksia ei voida tehdä, mutta järjestelmä on käytössä myös ensi vuonna ja siinä kyllä tulee selvennystä. Asiasta ollaan informoitu sekä kuntayhtymän tai hyvinvointialueen verkkosivuilla ja mediatiedotteissa ja varsin yksityiskohtaisia ohjeistuksia sen käyttöön on tuotettu. Aikoja on. Kenenkään ei tarvitse huolehtia siitä, etteikö saisi rokotustaan tai aikaa. Se, mitä toivon meidän asukkailta, meiltä itse kunnalta, on malttia ja kunnioitetaan toinen toistemme aikoja. Kenenkään ei tarvitse ryntäillä sisälle ja viedä sillä tavalla turhaa huomiota. Aikoja voi varata hyvinvointialueen kaikkiin rokotuspisteisiin. Kaikilla terveysasemilla rokotustoimintaa on. Ja tällä hetkellä ei nähdä tarpeelliseksi, että olisi tämmöistä ajanvarauksetonta tarvetta. Niitä luodaan, jos näyttää siltä, että muuten ei toiminta riittävän ripeästi etene. Halusin vielä valtuutetulle tuoda ihan tämmöisen viimeisen ajan kehityksen, eli meillä on käytössä nyt uusi chatbotti, joka on myöskin helpottanut tätä ohjausta ja neuvontaa. Tässä lyhyt katsaus, puheenjohtaja. Kiitoksia, Susanna Pitkänen. Meidät on päivitetty tautitilanteesta ja me siirrymme takaisin pykälien käsittelyyn, eli seuraavana meillä on pykälä 54, hyvinvointikertomus 2022. Ja käsittely avataan ja meille tulee Kristiina Kariniemi-Örmälä kertomaan pääkohdat, esittelemään asiaa, jotta voimme sitten tehdä tietoisia päätöksiä. Ole hyvä. Arvon puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut langoilla kuulijat. Muistatte varmaan viime keväällä, olisiko ollut toukokuun valtuustossa, hyväksyttiin alueellinen hyvinvointisuunnitelma 2022 osittain puutteellisin hyvinvointi- ja terveystiedon. Ja tässä yhteydessä valtuusto toivoi sitten raportointia tämän tiedon päivittymisen osalta. Nyt tähän materiaaliin, mikä teille on koottuna, niin on päivitetty tämä alueellinen hyvinvointikertomus tietoindikaattoriliitteeseen 2019-2023, jossa tätä hyvinvointitietoa, väestön hyvinvointitietoa peilataan meidän alueellisen hyvinvointisuunnitelman tavoitteistoon. Lisäksi teillä on siellä kolme muuta materiaalia tuotu ihan siksi, että väestön sekä lasten ja nuorten että aikuisväestön hyvinvoinnin ja terveyden tila tulisi mahdollisimman kattavasti teidän tietoon. Eli on tuotu koko kouluterveyskysely 2023
tulokset kootusti ja vertaillusti, oma materiaali, sitten Terve Suomi 2022 tutkimuksen tulokset, johon on koottu vertaillen jälleen, jotta tämä materiaali olisi helppo lukusta ja avautuu helpommin, niin aikuisväestön hyvinvoinnin ja terveyden tietoja plus sitten tämä meidän terveysindeksi, joka meillä myös strategisena tavoitteena siellä on. Mutta lyhyesti käyn läpi tämän indikaattoriliitteen tiedon ja tästä aluksi muistutuksena alueellisen hyvinvointisuunnitelman tavoitteet, joita on siis 7, sairastavuus vähenee, ylipainosta ja lihavien määrä laskee, sähköinen omahoito ja asiointi hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä lisääntyy, liikkuminen lisääntyy vähän liikkuvien ja liikkumattomien parissa, yksinäisyyden kokemus vähenee, mielenterveysongelmien määrä vähenee ja päihteiden käyttö vähenee. Ja ensiksi tämä sairastavuus vähenee. Tässä kouluterveyskyselyssä, joka näkyy tällaisina 4 dian sarjoissa, niin on kysytty hyvinvoinnista ja terveydestä perusopetusikäisiltä 4- ja 5-luokkalaisilta, 8- ja 9-luokkalaisilta ja sitten ammatillisen oppilaitoksen ensimmäisen ja toisen vuoden opiskelijoista ja sitten lukion ensimmäisen ja toisen vuoden opiskelijoista. Ja tällä tavalla tämä kertautuu tämä kouluterveyskyselyn tulokset näissä ikäryhmissä. Ja näette, että tässä ollaan menty ei-toivottuun suuntaan terveydentilansa keskinkertaiseksi tai huonoksi kokevien määrä on kasvanut. Ja näiden meidän vertailualueiden kesken tämä kehitys on aika samankaltaista ollut. Ja ehkä voisi tiivistetysti sanoa, että kouluterveyskyselyn tulokset on huolestuttavat kaikkinensa. Meidän kouluikäinen väestö, sekä tämä perusopetusikäinen väestö että sitten ammatillisissa oppilaitoksissa ja lukiossa tällä hetkellä ei voida niin hyvin kuin mikä meidän tavoitteet ja toiveet tietysti olisi. Aikuisväestön osalta tämä vertailu on tehty samalla tavalla johdonmukaisesti ikäryhmittäin, eli 20-64-vuotiaiden kohdalla, 65 vuotta täyttäneiden kohdalla ja sitten 75 vuotta täyttäneiden kohdalla. Sen lisäksi se on tehty myös koulutuspohjalta, eli korkeakoulutus, keskitason koulutus ja matalakoulutus. Ja samalla tavalla tässä käydään nämä läpi näin. Ja ehkä sellainen trendi, mikä tässä näkyy näiden meidän kaikkien tavoitteiden kohdalla ehkä on se, että tämä meidän iäkkäimmän väestön osan, eli 75 vuotta täyttäneiden ja sitä vanhempien kokemus omasta hyvinvoinnista ja terveydestä on parantunut usean indikaattorin kohdalla. Mutta muutoin täällä ehkä näkyy jonkun verran sitä koronan varjoa myös, tai näin ainakin on tulkittu, että se osittain on sitä vielä sitä koronan varjoa, joka näkyy heikentyneenä kokemuksena omasta hyvinvoinnista ja terveydestä. Sairastavuusindeksi, joka nyt näkyy tässä sivulla, niin ei ole myöskään meidän tavoitetasolla. Meidän tavoite on paitsi, että sairastavuus vähenee, niin strategisena tavoitteenahan meillä on, että tämä indeksi on alle 9,5. Ja tässä meillä on myös vielä tekemistä. Sairastavuusindeksi koostuu näistä useammasta eri kansansairauden indeksistä, joita tässä on myös erikseen sitten esitelty, jotta näkyy vähän sitä, että mitkä näistä indeksin osa-indekseistä menee vähän parempaan suuntaan ja osa menee vähän huonompaan, niin kuin tämä diabetesindeksi on mennyt huonompaan suuntaan ja se todennäköisesti liittyy myös tähän meillä muissa tavoitteissa näkyviin liikkumattomuuden lisääntymiseen ja toisaalta painon kasvuun. Yksinäisyyden kokemus vähenee, on meidän toinen tavoite. Täällä näette, että siinä on pientä vaihtelua, että tuolla 4-5-luokan kohdalla ollaan menty alaspäin ja sitten niin kuin parempaan suuntaan. Tai itse asiassa näissä taitaa olla kaikissa menty parempaan suuntaan tämän yksinäisyyden kokemuksen osalta kouluterveyskyselyssä. Ja ehkä sellaisen vielä detaljeet tiedon tähän tulosten tulkitsemiseen tuon, että tässä
prosenttiyksikönkin suuruinen vaihtelu on tilastollisesti merkittävä. Eli näitä kannattaa lukea sillä tavalla, että kun nämä muuttuu yhden isonkin yksikön verran, niin se on sitten merkittävä lopputulos. En käy ihan näitä läpi tuota indikaattorilta, mutta joitakin nostoja tässä esille, mutta tässä esimerkiksi näkyy nyt sitten tämä itsensä yksinäiseksi tuntevien osuus, niin tuolla 75 vuotta täyttäneessä se on laskenut, kun näissä muissa se on noussut. Ja korkeakoulutus ei tässä tapauksessa suojaa ihmistä, että useinhan on niin, että matalasti koulutetut kokevat oman hyvinvoinnin ja terveytensä heikommaksi kuin korkeasti koulutetut, mutta tämä yksinäisyys ei näytä tuntevan tällaista ammatillista tai koulutustasoeroa. Liikkuminen lisääntyy vähän liikkuvia ja liikkumattomia. Parissa on meidän tavoite. Näette vähintään tunnin päivässä liikkuvia. Tämä on kouluterveyskyselyn mukaan noussut. Toki täytyy muistaa, että tämä vähintään tunnin päivässä liikkuminen ei ole niin kuin paljon tuota liikkumista, mutta hengästyttävä liikunta vapaa-ajalla korkeintaan 1 tuntia viikossa niin on pikkusen ehkä liikkumista lisäävämpi indeksi, jossa edelleen ollaan alle liikuntasuosituksen, ja tässä näette, että korkeintaan 1 tuntia viikossa niin näistä ammatillisen oppilaitoksen oppilaista lähes puolet liikkuu näin vähän. Ja tässä nyt näkyy tämä terveysliikuntasuosituksen mukaan liian vähän liikkuvien osuus, ja nämä luvut on tietysti hälyttävän korkeita, koska nyt puhutaan terveysliikuntasuosituksesta ja aikuisväestöstä. Ja MOVE-mittauksen tulokset, eli lasten ja nuorten fyysinen toimintakyky. Tässä valitettavasti niin meillä kuin verrokkikunnissa tai verrokkialueissa, verrokkihyvinvointialueissa, eli Uudenmaan hyvinvointialueissa ja Kanta-Häme on nostettu tänne meille, niin nämä MOVE-mittausten tulokset on todella huolestuttavat, ja tästä varmaan olettekin myös muista medioista lukenut. Eli tämä liikkumisen lisäämisen tavoite on edelleen erittäin ajankohtainen, kun päivitetään tätä meidän alueellista hyvinvointisuunnitelmaa. Sitten ylipainosta ja lihavien määrä laskee. Siinä on pientä alaspäin tuloa. Tässä kysytään kokemusta lapsilta ja nuorilta. Ja sitten tosiasiallista ylipainoa katsotaan täältä sitten vähän vanhemmilta opiskelijoilta. Ja nämä on sitten mittaustuloksia. Ja aikuisväestön osalta tämä tilanne valitettavasti on mennyt huonompaan suuntaan. Mielenterveysongelmien määrä vähenee. Tästä varmasti kouluterveyskyselyn uutisointi on jo teille sen kertonut, ja meidän alue ei tässä poikkea, vaan tässä tämä tilanne on nyt vuodesta 2019, 2021 ja 2023, niin tämä käyrän suunta on valitettavasti noususuuntainen ollut ja ollut edelleen. Ja elämän tyytyväisyys sitten on tuota, niin kuin suhteessa nyt tähän aiempaan, niin voisi sanoa, että loogisesti vähän laskenut, että mielialahäiriöt tai mielen häiriöt on lisääntyneet ja samanaikaisesti elämän tyytyväisyys laskenut. Sitten tästä palvelujen käytöstä, joka sinänsä tuota, ei välttämättä ole tuota, negatiivinen tulos, vaan kertoo vain siitä, että palveluja on käytetty enemmän ja niitä on saatu siihen. Päihteistä, ehkä päihteiden, nikotiinituotteiden, alkoholin ja huumeiden osalta teen vain sellaisen noston, että tiedetään, että nuoret on raitistuneet, he tupakoivat vähemmän ja nikotiinituotteita, myös nuuskaa on kulunut vähemmän niin kuin verrattuna edellisiin vuosiin, mutta tiedämme myös sen, että se ehkä johtuu siitä, että on tullut uusi nuorten nikotiinituote, eli sähkösavuke, jonka käyttö on noussut ihan räjähdysmäisesti. Ja tähän liittyen meillä on ihan tässä pari viikon sisään tämmöinen iltakin, joka on suunnattu vanhemmille ja oppilaitosten opettajille liittyen tähän vapettamiseen.
Ja muutoin en tästä päihteiden käytöstä sen enempää. Nämä on aika selkeitä kuitenkin nämä meidän raportointitulokset. Ja sitten on tämä sähköinen asiointi ja omahoito lisääntyy, joka on mennyt siihen suuntaan tietysti, kun on toivottukin. Ja toivotaan tietysti, että tämä edelleen nousee, tämä sähköisen asioinnin ja muutonkin itse palvelun käyttö. Ja varmasti sitä mukaan, kun me saamme näitä välineitä enemmän käyttöön, niin se myös mahdollistuu yhä enemmän. Että tässä on erittäin hyviä nämä tulokset, mitä on tullut kaikissa ikäryhmissä. Ja sitten täällä on vielä tästä, että sähköinen asiointi korvasi jonkin käydin, niin nostettu näitä tuloksia. Arjen turvallisuudesta on nostettu vielä tämä seksuaalinen häirintä, joka on huolestuttava ilmiö tuolla koulumaailmassa tai lasten ja nuorten maailmassa. Ja siihen liittyviä toimenpiteitä on kyllä varmasti myös hyvä parantaa. Ja tämä fyysistä ja henkistä lähisuhdevaltaa kokeneiden osuus on ensimmäisen kerran täällä mittaristossa, ja tietenkin vertailutieto tästä puuttuu, mutta jos ajatellaan, että ne lähentelee tätä 10%, 8,5%, 7,5%, niin ne tietysti on korkeita lukuja. Ja samoin tämä osallisuuden kokemus on tämmöinen summamuuttuja, jossa kysytään useaa eri osallisuuden kokemukseen liittyvää kysymystä, ja siitä muodostuu tämä kokonaisuus. Ja erittäin heikko osallisuuden kokemus on tietysti hyvin rajumittari, koska siinä ollaan ihan siinä niin kuin negatiivisimmassa päässä. Ja tässä erotutaan ehkä verrokkialueisiin vähän paremmin, mutta parempana, mutta siltikin tässäkin ollaan lähellä 10%. Mutta näin tiiviisti juoksin nyt nämä tulokset läpi ihan siksi, että ovat aika informatiiviset tässä materiaalissa tällaisella, niin vastaan mielelläni kysymyksiin, jos niitä herää. Kiitos. Kiitän valmistelijaa. Onko mahdollinen puheenvuoropyyntö? Meillä pyydetään puheenvuorot sähköisesti. Esitä kysymys, koska valmistelija on nyt vielä pöntössä, niin ole hyvä. Joo, me ollaan selvitelty tätä, ja nämä koulukohtaiset tulokset tuli nyt vähän myöhemmin, ihan tarkasti, johtuuko siitä, että Pornaisessa on pieni N-määrä ja sitten muutaman henkilön myöntävä vastaus on tähän nostanut sitä, niin sitä me analysoidaan vielä vähän tarkemmin, mutta tämä on meidän tämän hetken tulkinta tästä. Kiitos selvennyksestä tämän dian osalta, ja nyt kiitämme tältä erää valmistelijaa ja katsotaan, jos herää puheenvuorojen kautta sitten tarpeen uudelleen palata vastaamaan. Meillä on täällä pyydettyjä puheenvuoroja ja avaan keskustelun, ja Pirja Vitikka Koposella on ryhmäpuheenvuoro. Ole hyvä. SDP-ryhmä. Joo. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Aluevaltuusto käsitteli toukokuisessa kokouksessaan hyvinvointikertomuksen, ja silloin dokumentti ei sisältänyt näitä hyvinvoinnin tilaa kuvaavia indikaattoritietoja. Nyt olemme saaneet näitä tietoja, ja niistä saimme esittelyn äsken. Hyvinvointikertomus on tiivis kuvaus hyvinvoinnista ja terveydestä sekä niiden edistämisestä alueellamme.
kerran valtuustokaudessa tehdään laajempi hyvinvointikertomus. Vuoden 2022 hyvinvointitiedoista nousee useita huolestuttavia indikaattoritietoja. Toivottavaa on, että osa indikaattoritiedoista selittyy tutkimusmenetelmillä ja siten mahdollistaa heilahtelua vuosien välillä. Merkittäviä huolenaiheita ovat toki ne heikentyneet hyvinvoinnin alueet, joissa tiedot on poimittu väestötasoisista rekistereistä. Esimerkiksi lasten ylipainon yleistyminen kaikenikäisillä on merkittävä huono kehityskulku ja ennakoi kansanterveyden näkökulmasta heikentymistä. Myös aikuisilla näkyy kasvua ylipainoisten määrissä. Aikuisten tiedot tulevat kuitenkin kyselytutkimuksen kautta, ja todennäköisesti vastaajamäärät eivät ole samanlaisia kuin mitä lasten kohdalla tiedot ovat. THL toteaa, että lihavuuden ehkäisy on kansanterveystyössä yhä keskeisempää ehkäistessä kroonisten sairauksien syntyä. Väestötasolla tulisi pyrkiä lihavuuden ehkäisyyn vaikuttamalla ruoka- ja liikuntatottumuksiin, ja erityisesti nuoren aikuisväestön lihominen on huolestuttavaa. Kun lasten ylipainon yleistymiseen liittyy myös movemittausten heikentyminen, fyysisen toimintakyvyn heikkeneminen ja hengästyttävän liikkumisen väheneminen, on kokonaisuus huolestuttava. Toivomme, että saatuja hyvinvointitietoja käydään läpi alueemme työntekijöiden kanssa. On tärkeää varata aikaa työyhteisössä työn kehittämiseen ja siihen, että lasten ja nuorten parissa työskentelevät osaavat puuttua tähän kehitykseen. Tupakkatuotteiden käytön ja sähkösavukkeiden käytön eli vapettamisen lisääntyminen kouluikäisillä on lisääntynyt. Tähän tulee myös kiinnittää huomiota. Todennäköisesti vasta tulevaisuus näyttää, mitä terveysongelmia ja sairauksia uusien hengitettävien päihteiden käyttö aiheuttaa. Nyt jo toki keskustelussa ollut sähkösavukkeiden sisältämät aineet, kuten lyijy. Toivottavasti tähän on resursseja puuttua ja kehittää ja jatkaa valistustyötä kaikkien tupakkatuotteiden haitoista. Aikuisten alkoholisairastavuusindeksi on nousussa Keski-Uudellamaalla ja muilla verrokkialueilla laskussa. Tämä kehitys herättää kysymyksiä, ja onkohan tosiaan näin. On harmillista, että nämä indikaattoritiedot tosiaan hyväksytään nyt jälkikäteen liitteeksi ja jää puuttumaan analyysi niiden tietojen ja datan taustalla vaikuttavista tekijöistä. Olisi hedelmällisempää, että hyvinvointikertomus sisältäisi tämän datan ja sen ympärille olisi kirjoitettu asiantuntevaa analyysiä. Sosiaalidemokraattinen ryhmä toivoo, että Keusoten johto näkee yhteyden indikaattorituloskehityksen ja käytännön asiakastyön välillä siten, että työntekijöille on aikaresurssia tutustua tähän tilaan, kehitykseen ja kehittää työtään siten, että on mahdollista vaikuttaa alueemme asukkaiden terveyteen ja hyvinvointiin. Kiitos. Kiitos. Ja sitten Johanna Jokinen, ryhmäpuheenvuoro ja vasemmisto. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kanssavaltuutetut, virkamiehet ja muut kokousta seuraavat. Esityslistaa läpikäydessäni jouduin tässä pykäläkohdassa etsimään varsinaista hyvinvointikertomusta, kun sitä ei esityslistan liitteissä ollutkaan. Toivon, että se liitetään tämän kokouksen pöytäkirjaan. On totta, että nyt käsiteltävänä on päivitetty hyvinvointikertomus ja lisätyt liitteet kyllä esityslistan kylkiäisinä löytyvätkin. Pieni moite voidaan kuitenkin antaa indikaattoriliitteen 10 sivujen pylväsdiagrammi viidakosta. Viidakko veitsen sijaan sivujen läpikäymistä ja ymmärtämistä olisi parantanut kuvailevat tekstit. Jopa näkevälle indikaattorit ovat vaikeaselkoisia, mutta miettikääpä näkövammaista, miten hän tuon dokumentin saa luettua. Saamamme alustuksen perusteella kiitos siitä. Uskon tulkinneeni indikaattorit kuitenkin oikealla tavalla. Vuosi 2022 oli mielenterveys- ja päihdepalveluissa nimetty nuorten aikuisten teemavuodeksi ja useita vaikuttavia toimenpiteitä on tämän tueksi tehty, kuten lyhytterapiakoulutukset henkilöstön ammatillisen osaamisen vahvistamiseksi. Keskityn tässä puheenvuorossani nyt etenkin lasten ja nuorten mielenterveys- ja päihdeindikaattoreihin. Mielenterveys on ollut viime kuukausina myös erityisen paljon käsitelty aihe julkisuudessa, vaikka toki aihe on ajankohtainen ihan joka päivä. Hyvinvointisuunnitelmassakin tavoitteena on muun muassa yksinäisyyden kokemuksen väheneminen
ja mielenterveysongelmien määrän väheneminen. Entistä useampi lapsi ja nuori tuntee itsensä yksinäiseksi verrattuna koronaa edeltäneeseen aikaan. Entistä enemmän on myös niitä lapsia ja nuoria, joilla ei ole yhtään läheistä ystävää. Tämä on todella huolestuttava suuntaus, kun muistamme viime aikoina julkisuudessakin käsitellyt nuorten ihmisten itsemurhat. Samaan aikaan lapsilla ja nuorilla on entistä heikompi fyysinen toimintakyky. Ei ihmekään, koska fyysinen ja psyykkinen toimintakyky kulkevat usein käsi kädessä, eikä itsensä yksinäiseksi tunteva varmastikaan voi millään tasolla kovinkaan hyvin. Mielialaan liittyvät ongelmat sekä kohtalainen tai vaikea ahdistuneisuus ovat myös lisääntyneet huolestuttavan paljon. Nuoret itsekin ovat entistä huolestuneempia mielialastaan ja tyytyväisyys elämään on vähentynyt. Päihteiden käytön väheneminen oli myös hyvinvointisuunnitelmassa yhtenä 7 tavoitteista. Myönteistä on, että entistä useampi nuori on raittiita, mutta huolestuttaviakin pylväitä päihdeindikaattoreista löytyi. Nuuskan käyttö on vähentynyt ja tupakointi pysynyt ennallaan, mutta muut tupakkatuotteet ovat lisääntyneet parin vuoden aikana. Etenkin yläkouluissa vapettaminen alkaa olla jo muoti-ilmiö, joka muodostuu nopeasti myös addiktioksi, kuten muutkin tupakkatuotteet. Lukiolaisilla sen sijaan kannabiksen käyttö on kasvussa. Näistä päihteiden käytön trendeistä tulee mieleen nuorisorikollisuutta kuvaavat tilastot. Rikostenkin määrä on vähentynyt 90-luvun verrattuna. Toisaalta on pieni määrä nuoria, jotka tekevät toistuvasti rikoksia. Rikoskäyttäytymisessäkin on tapahtunut kasautumaa pienelle joukolle nuoria, jotka oireilevat monin tavoin muutoinkin. Rikokset ja päihteet kulkevat nekin monilla käsi kädessä, ja yhdistävänä tekijänä näillä rikos- ja päihdekierteeseen ajautuvilla nuorilla on useita kasautuneita riskitekijöitä, kuten neuropsykiatriset haasteet, rikkonainen perhetausta ja traumaattiset kokemukset. Pystymmekö vastaamaan näiden nuorten tarpeisiin riittävällä tavalla hyvinvointialueellamme? Sanotaan, että nuorissa on tulevaisuus, mutta onko nuorilla tulevaisuutta? Pystymmekö tarjoamaan nuorille riittävän tukevan pohjan, jolle rakentaa elämänsä? Leikkauksia ja sopeuttamistoimia pitäisi tehdä kiireesti niin Keski-Uudellamaalla kuin muuallakin Suomessa. Emme kuitenkaan voi leikata näiden lasten ja nuorten tulevaisuutta. Ne leikkaukset tulevat todella kalliiksi niin taloudellisesti kuin inhimillisestikin. Palaan vielä hetkeksi tähän varsinaiseen hyvinvointikertomukseen, jonka siis onnistuin Keusoten sivuilta löytämään. Tätähän käsiteltiin jo keväällä, mutta pari sanaa siitä vielä. Alueellisen hyvinvointisuunnitelman 1 tavoitteeksi on asetettu, että sen tulisi täydentää ja tukea kuntien omaa hyvinvointityötä alueillaan. Parhaimmillaan Keusoten hyvinvointialue yhteistyössä alueen 6 kunnan kanssa tekee töitä asukkaidensa hyvinvoinnin takaamiseksi ja parantamiseksi. Tavoitteena tulee olla tässä yhteistyössä sen saumattomuus niin, ettei yksikään ihminen jää toimijoiden välille ajelehtimaan vaille vastuuta ottavaa tahoa. Tällaisia railoja ei saa syntyä ja työnjako on oltava viimeistään nyt selvillä kaikilla tahoilla, kuka tekee mitäkin. Tätä kyllä harjoiteltiin jo useita vuosia kuntayhtymän aikana, joten nyt sen pitäisi olla jo rutiinia, eikö? Vasemmistoliiton ryhmässä pidetään tärkeänä asiana, että ennaltaehkäisy on nostettu painopistealueeksi ja siihen panostetaan edelleen. Ennaltaehkäisyn panostus tuottaa valtavat säästöt, kun korjaavat toimet pystytään pitämään vähäisempinä. Tämä edellyttää panostusta kattaviin ja helposti saavutettaviin matalan kynnyksen palveluihin. Kiitämme lopuksi kaikkia hyvinvointikertomuksen komeaan kekoon kortensa kantaneita ja edellytämme entistäkin laajempaa ja syvempää laadulliseen tutkimustietoon perustuvaa hyvinvointikertomusta tältä vuodelta. Kiitos. Kiitos ja seuraava puheenvuoro on Kiitos, vaihdos on kirjattu. Ja seuraava puheenvuoro, Andelina Zislak, ole hyvä. Joo, kiitos ja kiitos täydennyksestä. Nämä oli tosi tärkeitä tietoja ja oikeasti myös huolestuttavia asioita nousee esille, etenkin tuosta kouluterveyskyselystä. Alueellisessa hyvinvointisuunnitelmassa 2020-2025 yhdeksi tavoitteeksi on nostettu päihteiden käytön, mukaan lukien nikotiini, alkoholin ja huumeiden käytön vähentäminen.
Alkoholin ja nikotiinin osalta kerätään säännöllisesti tietoa, niin kuin tuossa oli nyt tuli päivittyneitä tietoja, mutta miten huumausaineiden käytön kehitys tällä alueella, että siitä ei ollut mitään niin kuin tietoja tuossa, että jätevesimittauksien mukaan esimerkiksi Helsingissä ja lähialueilla huumeiden käyttö jatkaa jatkuvasti kasvuaan. Ja mehän ollaan valitettavasti EU-tasolla myöskin ihan kärkiporukassa lasten ja nuorten huumekuolemissa. Niin mä haluaisin kysyä, että miten Keusoten alueella tätä huumeiden käytön tilannetta seurataan ja minkälaisilla mittareilla siitä kerätään tietoa, että seurataanko esimerkiksi käyttörikosten kehitystä. Näitä jätevesitutkimuksiahan meidän alueella ei ole saatavilla, mutta voidaan useiden muiden niin kuin lasten huumerikollisuuden ja muun niin kuin tiedon perusteella saada sellaista tilannekuvaa. Kiitos. Kiitos. Ja haluaako Kristiina tästä huumeasiasta, huumetilanteesta lyhyesti meitä valaista? Kiitos. Joo, tämä on erittäin hyvä kysymys ja erittäin vaikea kysymys myös saada siihen luotettava vastaus huumeiden käyttäjistä meidän alueella ja eri huumeiden käyttäjistä, koska tämä tilastointi ei tällä hetkellä vielä onnistu sillä tasolla. Toki meillä on meidän asiakas- ja potilastietojärjestelmissä meidän hoidossa olevista käyttäjistä tilastoja ja korvaushoitoa saavista tilastoja. Mutta tämä aihe juuri liittyen siihen rikollisuuteen, mikä siihen liittyy, niin on vaikea kerätä ihmisiltä itseltään luotettavasti. Ja tietysti me pyritään löytämään niitä keinoja, millä päästäisiin kiinni tähän tietoon paremmin. Ja sen osalta ei olla yksin vaan tämä ylipäätään sosiaali- ja terveydenhuollon ongelma, että millä tavalla saadaan luotettavasti tietoa, ja tämä jätevesitutkimus on tähän mennessä yksi luotettavimmista ollut juuri liittyen tähän rikollisuuteen, joka liittyy tähän kokonaisuuteen, ja niin kuin kysyjäkin hyvin tiesi, niin meidän alueella sitä ei saa tätä jätevesitutkimusta, ja ehkä vielä tai ei oikeastaan muuta tähän yhteyteen, mutta yritämme toki tässä kansallisessa yhteistyössä päästä parempiin tuloksiin. Kiitos. En näe muita pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun. Todetaan, että lisäämme hyvinvointikertomuksen asiakirjoihin, kuten tässä Juhani Jokinen esittikin, näin toimimme. Ja meillä on siellä päätösesitys ja merkitään tiedoksi päätösesityksen mukaisesti. Pykälä käsitelty. Siirrymme pykälään 55, alueellinen vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelma vuosille 2023-2025. Ja pykälän valmistelija Kristiina Kariniemi Örmälä niin tulee meille tätä asiaa esittelemään. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Jatketaan vielä saman tematiikan piirissä, eli väestön hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ja siihen liittyvän tavoitteellisen työn parissa, mitä me tehdään. Ja joku teistä äskeisessä pykälässä puheenvuoron käyttäneistä kuvasikin sitä jo hyvin alueelliseksi yhteistyöksi kuntien ja muiden toimijoiden kanssa. Ja siitä on kyse myös tässä vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelmassa, joka nyt tästä kokonaisuudesta tulee viimeisenä hyväksyntään. Ja tämä meidän suunnitelmakokonaisuus on voimassa vuoteen 2025, ja alueellinen hyvinvointisuunnitelma, se sateenvarjo, jonka tavoitteita juuri äsken käytiin läpi, ja tuloksia niissä,
niin on se ikään kuin sateenvarjo, jonka alle nämä kohdennetut suunnitelmat sitten kiinnittyvät. Ja nyt ollaan tässä vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelmassa, ja ehkä sen verran tuosta mainitsen, kun tuolla lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman alla on tuo opiskeluhuollon suunnitelma, niin se on erikseen vielä jätetty sinne siksi, koska se on viimeisimpiä kuntien kanssa yhteistyössä valmisteltuja, ja tietysti tämän hyvinvointialueen uudistuksen myötä erittäin tärkeä yhteinen asiakirja, erityisesti siksi, että nämä opiskeluhuollon ammattilaiset siirtyivät tänne hyvinvointialueen puolelle, niin ehkä tätä vähän niin kuin esiin nostakseen on vielä jätetty sinne, joskin niin kuin siinä mielessä tarpeettomana, että tähän kokonaisuuteen tulee hyväksyttäväksi myös vielä sitten perhekeskussuunnitelma ja neuvolasuunnitelma, mutta pikkusen on vielä haluttu vielä osoitella tätä erityisesti tätä yhteistyötä. Tässä on vielä nämä tavoitteet, joihin en mene nyt sen tarkemmin, koska äsken juuri käytiin niitä läpi. Ja tässä on alueellisen hyvinvointisuunnitelman painopisteistä HYTE-neuvottelun tulemana lyhyesti kuvattu. Mehän ensimmäisen kerran toteutettiin lakisääteinen HYTE-neuvottelu meidän alueella tuossa toukokuussa kuntien ja muiden toimijoiden järjestöjen kanssa. Ja meille se ei sinänsä ollut uusi, vaikka hyvinvointialueelle se lakisääteisenä velvoitteena uutena tuli, koska me ollaan noudatettu jo tätä neuvottelun periaatetta meidän alueella yhteistyössä kuntien kanssa. Tämän suunnitelman työstäminen, vammaisten hyvinvointisuunnitelman työstäminen on alkanut jo vuonna 2022, ja tässä viitataan neuvostoilla, joka tarkoittaa vanhus- ja vammaisneuvostoja ja nuorisovaltuustoa, ja näiden kunnan toimielimistä on ollut tässä lähtötilanteessa kyse, eli kunnat ovat nimenneet omista neuvostoistaan ne henkilöt, jotka ovat osallistuneet tähän työpajaan meidän ammattilaisten kanssa ja järjestötoimijoiden kanssa, jossa on esitelty meidän alueen vammaisten henkilöiden hyvinvoinnin ja terveyden tilaa ja siihen liittyviä asioita ja päätetty alkaa tehdä tätä vammaisten hyvinvointisuunnitelmaa. Ja tässä yhteydessä valtuutettujen kanssa juttelinkin joidenkin kanssa, niin tämän suunnitelman nimi oli vielä vammaispoliittinen ohjelma, ja tämä ryhmä halusi sitten ikään kuin modernisoida tätä nimeä ja tuoda tätä yhtenäisyyttä tähän, ja päätti, että meidän alueella tulee vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelma. Ja mitä eroa on vammaispoliittisella ohjelmalla ja vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelma, niin vammaispoliittisessa ohjelmassa linjataan niitä konkreettisia toimenpiteitä, joilla vahvistetaan vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumista ja huolehditaan tasa-arvosta, yhdenvertaisuudesta, ihmisoikeuksista, tämän tyyppistä asioista. Ja tämä meidän valmistelmalla työryhmä näki, että tämä vammaisten hyvinvointisuunnitelma on vastaavan tasoinen asiakirja. No, tätä työskentelyä jatkettiin työpajalla ja muodostettiin näitä tavoitteita ja toimenpiteitä edelleen työstettiin paperilla tietenkin enemmän, ja sitten perustettiin hyvinvointialueen vammais-, vanhusneuvosto- ja nuorisovaltuusto, ja tämä työskentely sitten siirtyi tämän konklaavin alle tai mukana pidettäväksi tässä sen jälkeen, kun tämä neuvosto on perustettu. Ja erityisesti tietysti vammaisneuvoston osuus, alueellisen vammaisneuvoston osuus tässä valmistelussa on ollut merkittävä, ja vielä ennen viimeistä hyväksyntään tuomista, niin tämä asiakirja on käynyt arvioinnilla siellä vammaisneuvostossa. Ja nyt ollaan siis tässä, ja tässä on nyt peilattu näitä vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelman tavoitteiden vastaavuutta tähän alueellisen hyvinvointisuunnitelman tavoitteisiin, ja tietenkin kyseessä on asiakirja, joka koskee kaikkia vammaisia henkilöitä meidän alueella, niin tämä kiinnittyy näihin kaikkiin tavoitteisiin, alueellisen hyvinvointisuunnitelman tavoitteisiin, ja tuolla vasemmassa reunassa näette tämän vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelman tavoitteet, niitä on 4. Ensimmäinen on yhdenvertaisuuden, osallisuuden ja itsenäisen elämän mahdollistaminen, tietopohjan ja tietoisuuden lisääminen, esteettömyyden ja saavutettavuuden varmistaminen, liikkumisen ja monipuolisen harrastustoiminnan mahdollistaminen. Ja sitten näissä taulukoissa on koottuna vielä nämä tavoitteet ja siihen liittyvät toimenpiteet. Eli yhdenvertaisuuden, osallisuuden ja itsenäisen elämän mahdollistamiseen on nostettu 4 toimenpidettä.
sinne yhteishenkilöt ja mittariehdotukset, jotka ei vielä kaikki ole ihan varmaan jäsentyneet siihen saakka, tai että voi ottaa rinnalle tulee tietenkin prosessimittareita näiden lisäksi, mutta toimenpiteen joka tapauksessa Keosoten alueellinen vammaisneuvosto toimii yhteistyössä kuntien vammaisneuvostojen ja toimielinten kanssa. Haetaan tätä integraatiota. Aktiivinen yhteistyö alueellisen vanhus- ja vammaisneuvoston sekä nuorisovaltuuston kanssa asioita suunniteltaessa ja vaikuttamistyössä halutaan ottaa ja sitoa kaiken ikäiset vammaiset henkilöt mukaan tähän hyvinvointisuunnitelman niin kuin osallisiksi. Asiakkaiden asiantuntijuuden ja kokemusasiantuntijuuden hyödyntäminen, tämä myös koskee kaikkia vammaisia henkilöitä ja varmasti myös heidän läheisiä tällä alueella. Luodaan mahdollisuuksia vapaille markkinoille työllistymisen palvelujen avulla ja mahdollistetaan tukitoimilla vammaisten henkilöiden opiskelu. Sitten tietopohja ja tietoisuuden lisääminen. Verkostomainen toimintatapa tietoisuuden lisäämisen välineenä ja kuntien ja hyvinvointialueiden yhteistyön vahvistaminen. Ja sitten asiakaskokemuksen hyödyntäminen. Ja tässä on nostettu erityisesti nyt palautteet ja sitten myös kokemusasiantuntijat ja rakenteellinen sosiaalityö. Sitten esteettömyyden ja saavutettavuuden varmistaminen on ensiksikin esteettömyyden selvittäminen, esteettömyysasiantuntijoiden hyödyntäminen ja tilojen esteettömyyden varmistaminen. Sitten viestinnän esteettömyyden varmistaminen ja sanavalintojen ja aistovammojen huomiointi ja kommunikointia tukevat keinot tilaisuuksissa on nostettu tänne vielä erikseen. Sähköisen viestinnän toimivuuden parantaminen. Tämä on yksi sellainen erittäin haasteellinen kapitteli, jos ajattelette, että esimerkiksi tämä meidän kasemi, jota me käytetään, niin ei ole esteetön, että meidän vammaisneuvoston kaikki jäsenet ei pysty käyttämään kasemia. Kasemia sillä tavalla, kun tarpeen olisi. No, liikkumisen ja monipuolisen harrastustoiminnan mahdollistaminen, 2 toimenpidettä, palvelut osallisuuden mahdollistajina ja hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen yhteistyössä kuntien kanssa. Ja sitten tässä on kuvattu vammaisten henkilöiden hyvinvoinnin tilaa Keski-Uudellamaalla, ja tätä en ajatellut käydä läpi erikseen, vaan sen sitten voi täältä tarkastella. Tässä puheenjohtaja. Kiitos. Ja sitten siirrymme keskusteluun ja Leni Niinimäki, ryhmäpuheenvuoro. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat sekä muut kuulijat. Kiitos Kristiina äskeisestä esittelystä. Mä oon ollut vuosia vaikeasti kehitysvammaisen, tällä hetkellä nuoren naisen elämässä ja vammaispalveluiden suurkuluttaja. Oon siis erinäistäkin blankettia, lippua, lappua, hakemusta ja oikeuksien perään kyselyt. Eli voisin sanoa olevani tässä kokemusasiantuntija. Käsissämme on asiakirja, jonka tekeminen johdannon tekstin mukaan on aloitettu vammaispoliittisen ohjelman nimellä. Ja nimi on myöhemmin muutettu hyvinvointisuunnitelmaksi. Sosiaali- ja terveysministeriön alaisuudessa toimiva vammaisten henkilöiden neuvottelukunta, eli VANE, määrittelee vammaispoliittiselle ohjelmalle varsin tarkat kriteerit. Pahoittelen hieman huolimatonta valmistautumistani aluehallituksen kokoukseen, jossa tämä suunnitelma käsiteltiin. Minulta oli mennyt ohi tuo lause, että tätä on aloitettu tekemään vammaispoliittisena ohjelmana. Sitähän tämä dokumentti ei nyt suinkaan vastaa. Suunnitelman johdannossa lukee näin. Ohjelman tavoitteena on vammaisten henkilöiden terveyden ja toimintakyvyn edistäminen sekä osallisuuden vahvistaminen. Ja teksti jatkuu. Varmistaa palvelujen saavutettavuutta ja saatavuutta. Minun kysymykseni kuuluu nyt, että missä nämä asiat näillä lehdillä näkyvät? Mikäli tämän suunnitelman on tarkoitus kattaa myös vammaispoliittinen ohjelma, niin tässä tulisi näkyä ne konkreettiset toimenpiteet, joilla edistetään vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumista. Tässä käsillä olevassa suunnitelmassa on ensimmäisille sivuille tehty 4 vammaisten henkilöiden hyvinvointiin liittyvää tavoitetta ja taulukoihin 2-4 ympätty näille toimenpide- ja mittariehdotukset. Koko loppusuunnitelma on oikeastaan pelkkää raportointia ja pelkkää taulukkohässäkkää.
siitä, millaisia palveluita ja kuinka paljon vammaiset missäkin päin meidän hyvinvointialuetta tai Suomea käyttävät. Palvelun tarpeesta tai hyvinvointialueen kyvystä vastata siihen ei kerrota lainkaan. Ja tästä puuttuu myös ne kuvailevat tekstit, mitä tuossa jo edellisen pykälän kohdalla kyseltiin. Tästä hyvinvointisuunnitelmasta loistavat poissaolollaan kokonaan vammaisten terveys- ja kuntoutuspalvelut, varsin keskeinen osa vammaisten tarvitsemia palveluita. Tässä meillä ei kaiketi ole ylpeilemistä, koska kehitysvammapoliklinikkaa ei ole missään kohtaa saatu toimimaan asiakkaiden tarpeita vastaavasti. Alueella on jo vuosia vallinnut tilanne, jossa kehitysvammaiset ovat joutuneet kyselemään tarvitsemiensa tutkimusten ja lausuntojen perään milloin mistäkin. Näkisin kuitenkin, että nämä palvelut ovat niin keskeinen osa vammaisten hyvinvointia, että niistä olisi tullut mainita. Poissaolollaan loistavat maininnat myös niinkin tärkeistä keskeisistä palveluista kuin palvelusuunnitelma, palveluohjaus, erityishuolto-ohjelma, tilapäishoito, apuvälinepalvelu ja hoitotarvikejakelu. Erityisenä huomiona tästä ohjelmasta haluan nostaa kohdan 2.5, jossa aiheena ovat vammaisten asumispalvelut. Tässä mainitaan, että Keski-Uudenmaan hyvinvointialueella ei ole lainkaan palveluasumispaikkoja vaikeavammaisille, vaan palvelut tuotetaan ostopalveluna. Tämä on äärimmäisen huolestuttavaa. Markkinavetoiset yksityiset palveluntuottajat saavat valita asiakkaansa ja saadessaan sen saman rahan vähän helpommasta asiakkaasta, valitsevat sen helpomman. Sama koskee työ- ja päivätoimintaa. Tiedän oman entisen oppilaani kohtalon kautta, että meille on muodostunut tilanne, jossa kaikkein vaikeimmin vammaisia nuoria ei oteta minkään palveluiden, ei opetuksen, työ- ja päivätoiminnan, eikä myöskään asumisen palveluihin. Kenelläkään ei näytä olevan velvollisuutta kantaa vastuuta kaikkein heikoimmassa asemassa olevista. Tämän oppilaani kohdalla hänen asuinkuntansa hyvinvointialueen pelasti työnantajakaupunkini ja apulaisrehtorimme, jotka junailivat hyvinvointialueen kanssa sopimuksen, että nuori saa olla päivätoiminnassa koulullamme, siis oppivelvollisuuden päättymisen jälkeen. Mutta tämä järjestely loppuu keväällä ja vieläkään tilanteeseen ei näe mitään ratkaisua. On siis äärimmäisen tärkeää, että hyvinvointialue tarjoaa omana palvelunaan asumista sekä työ- ja päivätoimintaa kaikkein vaikeimmin vammaisille. Valitettavasti vuosien kokemus työstä vaikeimmin vammaisten kanssa on osoittanut, että heidän asemansa on koko ajan heikentynyt. Vammaisuuden kirjo on valtava, ja sitä on toki yhdessä parinkymmenen sivun ohjelmassa kokonaisuudessaan vaikea huomioida. Olen kuitenkin surullinen siitä, että meillä on joukko vammaisia, joiden tarpeita ei yksikään suunnitelma tai edes laki juurikaan huomioi. Miten voi olla, että 2020-luvulla meillä sivistysvaltiossa nimeltä Suomi on enenevässä määrin erityisesti kehitysvammaisia nuoria, joille ei ole paikkaa maailmassa? Mä keskustelin tästä eilen vammaisneuvoston puheenjohtaja Esa Lahtelan kanssa, ja hän ei ollut uskoa, että tämä oikeasti on näin, mutta mulla olisi taluttaa teille esimerkkejä, että näin oikeasti on. Toivon, että vastaisuudessa Keski-Uudenmaan hyvinvointialue on se, joka huomioi ja pitää huolta myös heistä. Olen ollut mukana tekemässä Nurmijärven vammaispoliittista ohjelmaa, kuten myös meidän vammaisneuvoston puheenjohtaja Esa Lahtela. Ja siinä yhteydessä lukenut useita hyviä ja pieteetillä tehtyjä vammaispoliittisia ohjelmia. Suosittelen, että käytte lukemassa niitä, vaikka vaatimukset nyt hyvinvointialueen ja kaupungin tai kunnan vammaispoliittisen ohjelman välillä on varmaan erilaiset. Kurkatkaapa vaikka Lahden kaupungin ohjelmaa. Ohjelma voi olla loistava tietopaketti ja myös visuaalisesti miellyttävä, niin että siitä näkee, että sen eteen on nähty vaivaa ja oikeasti arvostetaan vammaisia. Tämä nyt hyväksyttävänä oleva dokumentti ei täytä mielestäni vammaispoliittisen ohjelman kriteerejä, enkä oikein tiedä, miten tämä myöskään edistää vammaisten hyvinvointia. Vammaispoliittisen ohjelman tulee toimia vammaispoliittisena suunnannäyttäjänä sekä hyvänä informaatiopakettina ja sitouttaa eri osapuolia vammaisten henkilöiden aseman parantamiseen. Jos mä nyt vammaisen henkilön lähiomaisena luen tämän infopaketin, niin en mä kyllä siitä mitään saa. Saan tietää, että paljonko meillä on päivä- ja työtoiminnassa asukkaita, mutta en juuri muuta.
Näistä syistä vihreä valtuustoryhmä katsoo, että tarvitsemme vielä erillisen vammaispoliittisen ohjelman. Kiitos. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskusteluun ja meillä on päätösesitys hyväksyä tämä suunnitelma. Ja valtuusto hyväksyy suunnitelman esityksen, päätösesityksen mukaisesti. Siirrymme pykälään 56, tuotannon järjestämisen periaatteet. Ja Antti Yläjärkko tulee meille varmaankin esittelemään näitä periaatteita. Tämähän oli viime valtuuston kokouksessa tähän kokoukseen siirretty asia. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut. Kun me tehtiin tämä tuotannon järjestämisen periaatteet, niin tavoitteena oli, vaikkakin pakettivuoteista vaikuttaa kohtuullisen pitkältä, niin tämmöinen riittävän yksinkertainen ja ymmärrettävä paketti oikeastaan lähinnä virkamiesten käyttöön. Toki on hyvä, että muutkin ymmärtävät. Tämän paketin tavoitteena on olla riittävän yksinkertainen, riittävän ymmärrettävä, niin että virkamiehet, kun pohtivat sitä, että miten nyt erinäköisiä palveluita järjestetään, niin se voisi pohjautua johonkin periaatteisiin, mistä toivottavasti tänään päätätte. Periaatteisiin plus sitten tässä on kuvattu tätä koko prosessia, että mistä muodostuu laadukas palvelutuotanto. Tavoitteena on se, että kun asioita järjestellään palvelutuotannon osalta, niin se ei pohjautuisi puhtaasti aivan subjektiiviseen harkintaan, ja jokainen tapaus ei olisi omanlaatuisensa, ja jokainen virkamies päättäisi itse tehdä niin kuin haluaa. Vaan tässä olisi ne keskeiset periaatteet, ja näitä kunnioittaen sitten pyritään palvelut järjestämään. Ja tämä on nimenomaan, kun puhutaan siitä järjestäjäulottuvuudesta, mitä te edustatte, niin tarkoitettu katsontakannaksi se kanta. No sitten tässä on pyritty kuvaamaan nyt sitä koko helahoitoa lyhykäisyydessään. Eli kokonaisuus muodostuu joukosta periaatteita, jota mä kohta käyn hiukan läpi. Plus sitten on karkeasti otettu esiin muutamat keskeiset elementit, jotka liittyy palveluiden järjestämiseen. Niin kuin siitä näkökulmasta, että se palvelutuotanto on riittävän laadukasta. Eli meillä on periaatteet. Sitten seuraava kokonaisuus sitten siinä alhaalla vasemmalla on se, että me on tunnistettu jotkut keskeiset kokonaisuudet. Puhutaan niin sanotusta strategisten hankintojen kokonaisuudesta. Se tunnistaminen se voi pohjautua esimerkiksi euromäärään. Minulla on esimerkkinä tässä nyt vaikka sitten ikäihmisten asumispalvelut, joiden arvo on meille 260 miljoonaa. Taloudellisesti niin merkittävä kohde, toki toiminnallisestikin, että kun sen palvelukokonaisuuden järjestelyä pohditaan, niin pitäisi käyttää tarkkaa harkintaa. Se ei voi pohjautua ihan vaan siihen, että minusta tuntuu, että tehdään näin. Toki, kun strategisista hankinnoista puhutaan, niin ne voi olla arvoltaan pienempiäkin ja saattaa olla jollekin tietylle asiakasryhmälle kriittisen tärkeitä. Mutta tässä esimerkkinä nyt tämä ikäihmisten asumispalvelut. No sitten toinen asia, mikä on tosi tärkeää, on se, että me tiedetään palvelut on tuotteistettu ja me tiedetään omien palveluittemme hinnat. Me on tehty ensimmäinen kierros nyt tuotteistamisesta ja meillä on olemassa hinnat omille palveluille. Se ei ole varmaankaan vielä ihan täysin valmis, mutta ensimmäistä kertaa meillä on tosi laajasti tiedossa, että mitä meidän vaikka nyt sitten lääkärikäynti tai etälääkärikäynti maksaa tämän hetken tiedon valossa. Sitten kolmantena elementtinä tässä laadukkaassa palvelutuotannossa on systemaattinen tuotantotapa-analytiikka. Eli vaikka nyt esimerkkinä tuo ikäihmisten palvelukokonaisuus oli arvoltaan tosi iso, me tiedetään, että mikä sen asumispalveluiden merkitys on tulevaisuudessa, kun väestö vanhenee, entistä merkittävämpi kokonaisuus. No nyt sitten, kun tätä kokonaisuutta pyritään järjestelemään ja miettimään, miten se on asianmukaista järjestää, niin sitten se mekanismi, mitä me käytetään, on tänne systemaattinen tuotantotapa-analytiikka, missä arvioidaan, se on noin 2 kuukauden mittainen prosessi, missä arvioidaan sitä, kuinka tämä kokonaisuus kannattaa oikeasti tuottaa.
Ja sitten ehkä viimeisenä elementtinä tähän kokonaisuuteen, on se tuotanto sitten omaa tai ostettua, niin sitä tulee johtaa ja valvoa asianmukaisesti. Ja sitten joitain esimerkkejä näistä periaatteista. Nyt vaikka esimerkkinä, että jos tavoiteltaisiin kustannustehokkuutta, tätä vasenta reunaa, niin toki niin kuin harvoin näitä kaikkia voi saada samaan aikaan, mutta jos lähtökohtana on se, että tavoitellaan kustannustehokkuutta ja on ajateltu, että okei, tehdään tämä ostain, tämä kokonaisuus, niin silloin toki tulee tietää sen oman palvelun hinta, että sitä voidaan, tai oman tuotannon hinta versus markkinahinta, jotta voidaan arvioida, että kummalla tavalla mennään. Ja sitten toisaalta jos aiotaan tehdä ostopalveluna, tavoitellaan kustannustehokkuutta, jotain tehdä se ostopalveluna, pitää huolehtia, että palvelusta kyetään myös irtautumaan. Ja tämä esimerkkinä tästä. Ja sitten ehkä esimerkkinä vielä ylipäätänsä tämmöisestä, että järjestelijä kannattaa olla useita vaihtoehtoja. Munat ei ikään kuin kannata olla samassa korissa. Kaikkea tuotantoa ei kannata tehdä ostopalveluna, vaan hajauttaa sitä ihan niin kuin sijoituksia. Niin esimerkkinä nyt vaikka sitten tästä se, että täytyy sanoa, että näen sen verran huonosti omalta näytöltäkin, että joudun melkein katsoa täältä. Jos halutaan suosia vaikka omaa palvelutuotantoa, niin, tai milloin kannattaa suosia omaa palvelutuotantoa, on se, kun me ollaan aika varmoja siitä, että meillä on kilpailukykyinen osaaminen, meillä on valmiiksi tilat, jne. Niin kuin te näette tästä, nämä periaatteet on aika yksinkertaisesti ymmärrettävissä. Ja sitten lopuksi hiukan siitä, että miten me tätä koko kokonaisuutta otetaan käyttöön. Niin kuvasin tuossa äsken näistä toteutetuista hinnoista. Ensimmäinen kierros on tehty palveluiden osalta ja varmaankin käynnistellään seuraavaa kierrosta sitten tämän tuotteistamisen osalta. Ja pääasiassa tavoittelemme sitä, että tämän kuluvan vuoden aikana kokonaisuus oltaisiin saatu otettua käyttöön niin, että tämä periaatekokonaisuus ohjaa sitten jatkossa palveluiden järjestämistä, ikään kuin järjestäjän työkalupakissa. Puheenjohtaja, tässä tämä esittely. Kiitoksia ja avaan keskustelun. Ja Pirjo Komulainen, ryhmäpuheenvuoro, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, virkamiehet ja muut kuulijat. Tuotannon järjestämisen periaatteiden hyväksyminen ja esitetyn toimintatavan vahvistaminen on tervetullut lisä hyvinvointialueen toiminnanohjauksen työkalupakkiin. On ensiarvoisen tärkeää, että meillä on vaihtoehtoisia tietoon perustuvia tapoja järjestää palvelut ja että olemme varautuneet myös häiriötilanteisiin. Liian suuri riippuvuus ostopalveluista voi asettaa meidät tilanteeseen, jossa hinnat karkaavat käsistä, palvelu ei pysty joustamaan tarpeita vastaavaksi ja häiriötilanteiden hoitaminen vaikeutuu. Siksi on hyvä, että meillä on jo ennakolta mietitty ja arvioitu kunkin palvelun ja palvelukokonaisuuden kohdalla, mikä on vaikuttavuuden, kustannustehokkuuden ja väestön palvelutarpeeseen parhaiten vastaava tuotannon järjestämistapa. Tuotannon järjestämisen periaatteissa on erityisen hyvin kuvattu yhtenäiset ohjauksen käytännöt, jotka koskevat sekä omaa että ostettua palvelua. Yhteistyö ostopalveluja tuottavan tahon kanssa on parhaimmillaan tiivistä yhteistyötä ja avointa vuoropuhelua. Yhteistyö alkaa jo kilpailutuksen valmisteluvaiheessa ja jatkuu koko sopimuskauden. Omien palvelujen tuotteistaminen on avainasemassa ja ilolla kuulin, että tämä projekti on edistynyt. Avainasemassa, kun kustannusvertailua tehdään vastaaviin ostopalveluihin. Meillä tulee olla tiedossa oman tuotannon todelliset kustannukset, jotta vertailu olisi aitoa. Ostopalvelun hinnassa tulisi huomioida varsinaisen laskutettavan yksikköhinnan lisäksi kilpailutuksien, ohjauksen, sopimusvalvonnan ja asiakkaan saaman palvelun laadun, vaikuttavuuden ja riittävyyden valvonnan kustannukset. Kilpailutuksen valmistelu vie paljon resursseja ja aiheuttaa kustannuksia, jotka eivät ole näkyneet
palveluntuottajan omakustannushinnassa. Toisaalta huolellisesti valmisteltu tarjouspyyntö toimii laadun varmistajana ja on hyvä vertailukohta omaan vastaavaan palveluun. Tavoitetilanahan tulisi olla asiakkaan näkökulmasta oman ja ostetun palvelun laadun tasavertaisuus. Sopimusehtojen noudattamisen valvonnassa varmistetaan, että palvelu sisältää ne laatu- ja muut vaatimukset, joista sopimuksen mukaan maksetaan. Omavalvonta on tietysti laadukkaan palvelun perusta, mutta on myös varmistettava, että se toimii käytännössä. Ohjaus ja valvonta vaatii resursseja ja lisää hyvinvointialueen kustannuksia. Siksi on perusteltua hintavertailussa huomioida myös nämä kustannukset. Kaiken kaikkiaan tuotannon järjestämisen periaatteet ja toimintatavat -asiakirja on selkeä ja antaa hyvät edellytykset myös päättäjille seurata ja arvioida onnistumista erilaisten palvelujen tuottamistapojen toteuttamisessa. Sote-järjestämislain ja hyvinvointialuelain mukaan meillä on kuitenkin aina vastuu varmistaa, että asiakas saa lakien mukaiset tarpeisiinsa vastaavat palvelut. Siten oman palvelutuotan toimivuudesta ja riittävyydestä on aina erityisesti huolehdittava. Sosiaalidemokraattinen aluevaltuustoryhmä kannattaa päätösehdotusta ja kiittää hyvästä valmistelusta. Kiitos. Kiitos. Ja sitten Annika Lappalainen. Anteeksi, Sara Peltola, ryhmäpuheenvuoro. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, viranhaltijat ja muut kuulijat. Hieman alle vuosi sitten joulukuussa 2022 hyväksyimme Keski-Uudenmaan hyvinvointialueen ensimmäisen strategian. Ja yksi strategian painopisteistä on uudistuminen vaikuttavasti, ekologisesti ja taloudellisesti kestävästi. Strategiassa olemme siis yhdessä sitoutuneet panostamaan toimintamme ja palvelujemme ympäristöystävällisyyteen. Nyt marraskuussa 2023 edessämme ja hyväksyttäväksi esitettynä on tuotannon järjestämisen periaatteet. Tämä dokumentti on keskeinen siinä, miten strategia tulee lihaksi ja osaksi elettyä todellisuutta, eikä jää ainoastaan kauniiksi sanoiksi paperilla. Tuotannon järjestämisen periaatteissa on kuvattu seikkaperäisesti ja monipuolisesti erilaisia asioita, joita otetaan jatkossa huomioon palvelujen käytännön järjestämisestä päätettäessä. Kuitenkin yksi strategiamme painopisteistä on jäänyt huomattavan ja vähän hämmentävänkin vähäiseen rooliin. Ekologinen kestävyys on tällä hetkellä sivuhuomautuksen asemassa, ei strategian painopisteen ansaitsemalla tavalla keskeisenä osana palvelujen järjestämiseen liittyviä päätöksenteon periaatteita. Ja oman hyvinvointialueemme strategian lisäksi ilmastolain tavoite Suomen hiilineutraaliudesta vuoteen 2035 mennessä sitoo myös meidät osaksi valtakunnallista työtä kestävän tulevaisuuden rakentamiseksi. Ennakoivaa ja viisasta päätöksentekoa on pitää tulevaisuusperspektiivi tässäkin yhteydessä riittävän pitkänä ja kehittää toimintaamme oikeaan suuntaan jo nyt. Ja näistä syistä vihreä valtuustoryhmä esittää tuotannon järjestämisen periaatteisiin seuraavia muutosesityksiä, jotka on teille myös etukäteen toimitettu. Eli ensimmäinen muutosesitys on, että jaetaan dialla 18 otsikon vaikutukset yhteiskuntaan ja alueen elinvoimaan alla oleva sisältö kahteen laatikkoon seuraavasti. Ensimmäinen laatikko, vaikutukset alueen elinvoimaan, tavoitteena merkittävät positiiviset työllisyysvaikutukset tai painopiste alueen vetovoimaisuuden ja kilpailukyvyn kehittämisessä. Toinen laatikko, vaikutukset yhteiskuntaan, tavoitteena merkittävät positiiviset ympäristövaikutukset. Ja valtuutetaan viranhaltijat tekemään muutoksen perusteella tarvittavat muutokset myös liitteeseen 2. Ja vaikka muutos tässä on pieni ja kosmeettinen, niin näemme, että näin strateginen painopiste saadaan sivumaininnasta paremmin esiin. Ja toinen muutosesitys
lisätään dialle 26 muut huomioitavat asiat otsikon alle oma laatikkonsa ilmasto- ja ympäristövaikutukset. Ja valtuutetaan viranhaltijat tekemään muutoksen perusteella tarvittavat muutokset myös liitteeseen 3. Näistä muutosesityksistä on käyty etukäteen keskustelua myös valmistelevan viranhaltijan Antti Yläjarkon kanssa, ja hänen mukaansa nämä huomiot ovat ok, eikä nähnyt estettä niiden tuomiseksi osaksi kokonaisuutta. Kiitos. Kiitos, ja sitten Annika Lappalainen. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan Sara Peltolan tekemää muutosesitystä. Molempiako? Molempia. Kiitos. Ja sitten Sirkka Rousu. Puheenvuoro. Joo. Eräs asia, niin tästä aiemmin sanoin kyllä jo valmistelijallekin, että siellä voisi näkyä tämmöinen. Eli Keski-Uudenmaan sote on ollut silloin Keusoten aikana valtakunnallisessa henkilökohtaisen budjetoinnin hankkeessa. Ja silloin aikoinaan Keusoten valtuusto on tehnyt myös päätöksen, että henkilökohtaista budjetointia voitaisiin käyttää myös palvelujen järjestämisen yhtenä tapana. Ja sitä ei nyt näissä asiakirjoissa mainita lainkaan. Palvelusetelihän on tämmöinen asiakasvalinnan kannalta hyvä asia, mutta henkilökohtainen budjetointi menee astetta pidemmälle ja voi koota niin kuin yksilön näkökulmasta semmoisen järkevän palvelukokonaisuuden. Tiedän, että siinä aikoinaan olleessa Keusoten hankkeessa sitä on täsmällisemmin niin kuin joillakin palvelualueilla kokeiltu, mutta sen idean mukaan niin henkilön tarpeiden näkökulmasta siihen henkilökohtaisen budjettiin voi sisältyä hyvin monenlaisia palveluja. Ja nykyinen hallitus, niin siinä hallitusohjelmassaan myös mainitaan, että henkilökohtainen budjetointi, niin että sitä tulisi edelleen niin kuin kehittää. Edellisen hallituksen aikana oli valtakunnallinen hanke käynnissä, ja ymmärtääkseni, no nyt en ihan kaikkea muista, mutta muistelen, että Keusote olisi ollut siinäkin mukana. Oli niin tai näin, niin mä toivoisin, että olisiko tämä myös edes maininnalla jossakin siellä tuotannon järjestämisen yhtenä välineenä, niin tämä henkilökohtaisen budjetoinnin osuus myös mainittuna, ja että me voitaisiin palata myös hyvinvointialueen toiminnassa arvioimaan sitä, että voisiko se Keusoten aikoinaan tekemä päätös niin päivittää ja tuoda sitten valtuuston tai aluehallituksen päätettäväksi myös. Kiitos. Kiitos. Ja Antti Yläjarkko siellä nosti käden pystyyn, ja ole hyvä. Henkilökohtainen budjetointi on mainittu dialla 13. Kuten tuosta esityksestä näette. Kiitos. Sieltä löytyy. Ja ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroja. Näin ollen päätän keskustelun, ja täällä on tullut Sara Peltolan Annika Lappalaisen kannattamana kaksi muutos- tai lisäysesitystä, siis muutosesitystä. Saitteko ne ylös? Kysyn, onko mahdollista, että yksimielisesti voisimme muutosesityksen 1 lisätä, ja tämä on ollut ryhmienkin tiedossa aiemmin. Eli tämä ensimmäinen muutosesitys koskee dia 18.
voimmeko yksimielisesti lisätä tämän elinvoimaan liittyvän? Äänestetään. Selvä. Sitten kysyn vielä. Täällä on toinen muutosesitys ja se on dialle 26 ja se koskee ilmastoa ja ympäristövaikutuksia. Tämäkin on ollut ryhmissä tiedossa. Voimmeko yksimielisesti lisätä tämän? Äänestetään. Eli totesin jo aiemmin, että keskustelu on päättynyt ja näin ollen tässä sitten luodaan tätä ensimmäistä äänestystä, joka on tämä muutos, kannatettu muutosesitys 1. Ja äänestysjärjestyksestä totean vielä seuraavaa, eli esitän, että pohjaesitys, eli ei lisäystä, on jaa, ja kannatettu muutosesitys dialle 18 on ei. Ja tämä hyväksyttäneen hyväksytään ja äänestämme. Minä voin toistaa sen. Eli tässä on vielä nyt äänestys kesken, emme ole sitä sulkeneet. Ja minä luen tämän esityksen, jos se on minulla jostain syystä poikkeavasti, niin kommentoikaa. Eli muutosesitys 1, dialle 18, otsikon vaikutukset yhteiskuntaan ja alueen elinvoimaan. Eli lisätään laatikkoon seuraava laatikko 1. Vaikutukset alueen elinvoimaan, tavoitteena merkittävät positiiviset työllisyysvaikutukset ja painopiste alueen vetovoimaisuuden ja kilpailukyvyn kehittämisessä. Ja tämä oli siis, ja laatikko 2. Vaikutus yhteiskuntaan, tavoitteena merkittävät positiiviset ympäristövaikutukset. Näinkö se oli? No niin, se näkyykin siellä. Ei tarvitse minun tässä toistaa. Eli ymmärtääkseni, mikäli me hyväksymme muutoksen, niin viranhaltijat ovat sitten velvollisia myös tämän päivityksen tekemään päätöksen mukaisesti. Ja nyt sitten äänestämme. Ja hallintopäällikkö täällä tiedustelee äänestystä sitten henkilöiltä, jotka eivät ole käyttäneet sähköistä. Riikka, ole hyvä. Äänestin väärin. Eli täällä on äänestetty väärin. Ei. Eli Riina Mattila tässä toteaa, että hän haluaa korjata äänestyksensä. Ja Kimmo B. myöskin haluaako, ja onko Tapio Havulakin? Eli Tapio Havulakin haluaa. Hyvä. No niin. Eli hallintopäällikkö vielä tarkistaa. Olkaapa hyvä. Anteeksi, johtaja. No niin, eli otetaan aluksi nämä väärin äänestäneet. Eli Riina Mattila oli ensimmäisenä. Äänestän ei.
Eli korjataan ei. Ja sitten oliko Kimmo B? Eli korjataan ei. Ja sitten oli kolmas vielä. Tapio Havula. Ja Tapio Havulan osalta korjataan, että ei. Näin, ja sitten otetaan nämä äänet, joita ei ole annettu tämän sähköisen kokousjärjestelmän kautta, eli Ari Koponen poistui, ja sitten Heta Ravolainen Rinne, eli ei, Maiju Tapiolinna, jaa, Maria-Leena Laine, ei. Ja sitten on vielä Tea Nieminen. Ei. Eli ei. Näin. Äänestyksen tulos, hallintojohtaja. Ja äänestyksen tulos on 14 jaa-ääntä ja 53 ei-ääntä ja yksi poissa. Näin ollen muutosesitys, ensimmäinen muutosesitys on hyväksytty. Jatkamme äänestystä, eli sitten toinen muutosesitys ja muutosesitys tulee tuonne taululle taakse ja esitän, että äänestämme siten, että ei, siis pohjaesitys ei, muutosta on jaa ja sitten muutosesitys hyväksytään on ei ja tyhjää voi myös äänestää. Näin äänestettäneen ja näin äänestämme. Ja hallintojohtaja voi kysellä puuttuvat. Kiitos. Eli päätetään jäsenten äänestys. Ja otetaan nämä puuttuvat äänet. Nyt ei ollut ilmeisesti äänten korjauksia kellään. Eli Heta Ravolainen Rinne, Maiju Tapiolinna, ja Tea Nieminen. Ei. Näin, ja Ari Koponen on poissa. Päätetään äänestys, ja äänestyksen tulos on 13 jaa-ääntä ja 54 ei-ääntä. Ja yksi poissa. Kiitos, ja kiitos, äänestys on päättynyt ja näin ollen meillä on sitten päätösesitys. Eli aluevaltuusto päättää hyväksyä liitteenä olevat tuotannon järjestämisen periaatteet tänään tässä kokouksessa tehdyin kahden tehdyn muutoksen lisäyksellä. Ja näin päätetty. Siirrymme pykälään 57 vuoden 2023 talousarvion muuttaminen ja talousjohtaja tulee meille, eli talousjohtaja Päivi Tarsia tulee meille sitten esittelemään talousarvion muuttamista. Ole hyvä.
No niin, arvoisa puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Teillä on siellä kyllä avattu aika tarkkaan tämä talousarvion muutostarve, mutta käyn sen nyt tässä parilla dialla kuitenkin vielä läpi. Ja aloitetaan tästä meidän omasta palvelutuotannosta, jossa nyt sitten alkuperäiseen talousarvioon nähden on esitetty muutoksia 12,4 miljoonalla. Ja mehän ollaan nyt varsin myöhäisessä ajankohdassa tekemässä tätä talousarvion muutosta, mutta olemme yrittäneet sitä nyt sitten niin kuin arvioida tilinpäätösennusteen mukaisesti sillä tavalla, että meillä olisi kaikki elementit tiedossa, eli valtionrahoituksen muutokset ja sitten tämä oman tuotannon ja myöskin HUSin niin kuin mahdollisimman ajantasainen tieto olisi käytettävissä. Aha. Näin oikein täältä verhon takaa. No niin, nyt pitäisi näkyä paremmin. Ja tosiaan niin meillähän on nämä muutokset valtuuston nähden niin sitovuustasoittain, ja tässä ensiksi on tämä meidän oma palvelutuotanto, ja tähän on sitten avattu palvelualueittain, että minkälaista muutosta esitetään. Ja tosiaan tässä yhtymäjohto, strateginen kehittäminen ja tukipalvelut, niin siinä ylitysennuste on tuo 2,3 miljoonaa, ja tuohon on sitten avattu niitä elementtejä, mistä se muodostuu. Ja ehkä suurimpana siellä on tuo Sarastian palveluiden käyttö, ja tosiaan toisena, jos nostaisi, niin on luottamustoimielinten kustannukset. Niitä ei vielä tiedetty oikein talousarvioita tehdessä, ja sitten ehkä kolmantena niin työterveyshuollon kustannukset, jotka sitten toteutuu arvioitua suurempana. Sitten tuolla ikääntyneiden ja vammaisten puolella, niin siellä on kehitysvammaisten asumispalveluissa, niin siellä on 3 miljoonan ylitysuhka, ja siinä oli taustalla tällaista vähän niin kuin teknistä virhettä meidän talousarviosuunnittelussa, eli sen takia tuo summa on noin iso, että se täytyy nyt tässä kohtaa oikaista. Sitten omaishoito on noin 1 miljoonan lisäystarve. Sitten tuolla Mielan puolella niin on lastensuojelun kustannukset ylittymässä aika isolla summalla, eli yhteensä noin 4,1 miljoonaa. Pienempänä sitten tuo työvoiman vuokrausylitys. Tepasan puolella nyt sitten ylitystä olisi noin 2,5 miljoonaa, ja siellä on koronakustannuksia, niin kuin kuultiin tuossa alussa, että korona edelleen on, ja on arvioitu, että 0,5 miljoonaa siitä aiheutuu kustannuksia, ja tosiaan meillä talousarviossahan ei koronaan ole ollut minkäänlaisia määrärahoja. Sitten siellä on tuottojen alittumista, on tuolla kuntoutuskeskuksessa, ja sitten ihan avopalveluissa näkyy se, että hammaslääkäripulaa, kun on ollut, niin ei ole tuottojakaan kertynyt. Ja sitten kuntoutuspalveluissa edelleen, niin siellä on henkilöstökuluissa ylitystä. Sitten meillä on erikoissairaanhoito omana sitovuustasonaan, ja siellä on nyt sitten ylityspaine tuommoinen vajaa 9 miljoonaa, ja siitä on siirtoviivepäivämaksujen osuus tässä tilanteessa ollut tuo pikkusen yli 2 miljoonaa euroa. Ja siirtoviivepäiväthän eivät sisälly millään muotoa meidän niin kuin sinne talousarvion määrärahoihin, että jos tulee toteumaan, niin se on sitten vaan niin kuin ylityksenä täällä. Ja muilta osin erikoissairaanhoidossa, niin siellä on arvioitua suurempi palvelujen käyttö niin kuin ollut taustalla. Pelastustoimi on sitten se kolmas sitova taso, ja siinä tosiaan henkilöstökulut ovat siellä nyt sitten ylittymässä käsittääkseni näiden palkkaratkaisujen myötä. Sen lisäksi sitten tässä vuoden mittaan on tosiaan se meidän rahoitus elänyt, että mehän saimme sitten tällaisen kertakorvauksen siitä, kun selvisi, että minkälainen on ollut 22 vuoden tilinpäätöstilanne niin kuin sote-menojen osalta, ja meidänkin hyvinvointialue sai sitten lisärahoitusta tuo 30 miljoonaa, joka sitten kokonaisuudessaan kirjataan vuodelle 2023. Eli rahoitus on kasvanut, ja sitten poistoihin on myös sitten tullut enemmän kuluja kuin on arvioitu.
Eli kaiken kaikkiaan tämä tilanne nyt tässä muutostalousarviossa sitten olisi sellainen, että alijäämä olisi 59 miljoonaa. Ja muistanette ehkä, että siinä alkuperäisessä talousarviossa niin alijäämä oli 65 miljoonaa. Että puheenjohtaja tässä lyhykäisyydessään. Kiitoksia. Ja avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun ja päätösesityksen mukaan. Me pidämme lyhyen 7 minuutin tauon.
arvoisat valtuutetut. 7 minuuttia on kulunut ja jatkamme valtuuston kokousta. Ja jatkamme, kokous on siis käynnissä, hakekaa paikkanne. Siirrymme pykälään. Eli olemme siirtyneet pykälään 58 ja avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, päätän keskustelun päätösesityksen mukaan. Siirrymme pykälään 59, sidonnaisuusrekisterin tilanne 2023. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, päätän keskustelun päätösesityksen mukaan. Siirrymme pykälään 60. Eron myöntäminen Onni Rostilalle aluevaltuuston jäsenyydestä ja uuden jäsenen valinta. Ja avaan keskustelun. Onko tähän puheenvuoropyyntöä? Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätämme esityksen mukaan. Siirrymme pykälään 61. Eron myöntäminen Iina Pietilälle aluehallituksen varajäsenyydestä ja uuden jäsenen valinta. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. On. Niin olikin, joo. Mila Lehtonen meinasi jo napauttaa, että ei pyydettyjä puheenvuoroja. Mila, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja ehdotan uudeksi varajäseneksi Reija Taupilaa. Kiitos. Joo, kiitoksia. Päätän keskustelun. Totean, että Reija Taupilalle myönnettävä eroasia on täällä myöhemmin meillä käsiteltävänä, joten esitän, että tämä valinta tapahtuisi ehdollisena siten, että mikäli Taupila eroaa, niin hänet valitaan. Sopiiko tämä? Eli näin varmaankin sopii. Saadaan asia järjestykseen. Kiitoksia. Eli päätämme keskustelun ja päätösesityksen mukaan. Ja sitten siirrymme pykälään 62. Eron myöntäminen Reija Taupilalle aluehallituksen jäsenyydestä ja uuden jäsenen valinta. Ja avaan keskustelun. Ole hyvä. Ehdotan uudeksi hallituksen jäseneksi Niina Pietilää. Kiitoksia. Ja päätän keskustelun ja päätös tämän mukaisesti. Ja Pietilä valittu ja Reija Taupilalle ero. Ja sitten on pykälä 63, aluevaltuuston kokoukset keväällä 2024. Ja totean, että olemme havainneet, että torstaina 2.5.24, niin tuo päivä on vapun jälkeinen päivä. Ja joutunemme etsimään mahdollisesti toisen päivän, mutta voinemme hyväksyä tällä hetkellä tämän ja sitten hallintosäännön Suomin keinoin niin löydämme ehkä paremman päivän.
Eli avaan keskustelun. Päätän keskustelun ja päätösesityksen mukaan. Ja siirrymme sitten pykälään 60. Neljä uudet valtuustoaloitteet. Avaan keskustelun. Tiedossani ei ole uusia valtuustoaloitteita. Päätän keskustelun ja todetaan, että uusia valtuustoaloitteita ei ole. Ja lista on käsitelty. Kiitos kokouksesta, kiitos hyvistä puheenvuoroista ja kiitoksia virkamiehille valmistelusta, hyvästä valmistelusta. Päätän kokouksen 19.53.